Ootko menossa töihin tänään? Eiku... Mä oon tänään... Mä oon oma ilmoituksella huomenna pois. Hei! Haluaisin nyt ilmoittaa kaikille! En tule huomenna töihin! Eihän täällä ole ketään sun duunikaverit paikalla. No mut mä kuitenkin ilmoitin siitä. Taidaanpa kusasta tähän. R-juna Helsingistä Riihimäelle pysähtyy raiteella 2. Pysähdyspaikat ovat Hyvinkää. R-tåget från Helsingborg till Riihimäki Et kai sä vaan oikeesti junaa tuossa. Nästa tåg stannar i Hyvinkää. Helsinkiin pitäis päästä. Moi! Tuli kertoa sulle trendaavasta avantodietistä. Hyvin yksinkertainen dieetti. Saat syödä mitä vaan, kunhan oot avannossa aina kun syöt. Mäkin oon vedännyt koko talve makkaraa ja olutta ja laihtunut 10 kiloa. Voisitko pitää tätä hetkeä? Mitä? Mikä tää on? No niin. Tervetuloa tänne syvyyden kehtoon. Ja täällä tavoitellaan tällaista, niin kuin Maurilla on tässä tämä henkinen loutus menossa. Tällaista olemme täällä hakemassa ja sitten noista kaisloissa, kun niistä päivän viettää, niin on erittäin valaistunut ja sitten kun noita tiiliä laittaa yhteen, niin niistä tulee semmoinen iso tiili, niin se on sitten semmoinen yin-yang asia. No niin, rakkaat katsojat, nyt meillä on oikein jännittävä tilanne tässä. Me ollaan saatu Werneri Kumparenlasku tänne haastatteluun. Hän on juuri voittanut lotossa 19 miljoonaa. Miten tää on vaikuttanut sun elämään? No, ei nyt oikeastaan mitenkään ihmeellisesti, että siis ajattelin mennä maanantaina töihin. Tää? No miten sä oot ajatellut käyttää tän voittosumman? No siis mä ajattelin, että mä ostan kausilipun Kiekko Espoon matseihin ja no sit mä varmaan kaikki loput niin ajattelin, että mä sijoitan ne Eurojackpottiin. No niin, katsojat, siinä kuulitte Werneri Kumparen juoksun haastattelun. Ai että kun on ilo asioida noiden miljonäärien kanssa. Että jos teitä kiinnostaa tämmönen kurssi, että täällä on vähän on hometta, mutta se on niinku semmonen. Onneksi on tuulet ja sen tässä. Että tämmönen Vuosaaren... Ei se käy seinässä toi tuulet. Joo, ei sitä... Mulla on sen verran karastuneet keuhkot täällä, mutta
tämmönen Vuosaaren meditaatiokeskus, niin 906 on tää kurssi. No ei oo paha. Ei oo. Joo. Tervetuloa rikosten maailmaan. Rakasta lähimmäisiä, lukee Raamatussa. Mutta onko naapuri sinulle lähimmäinen ihminen? Ken tietää, mutta ehkä jossain tapauksessa myös naapurisopu voisi olla ihan hyväkin idea. Tällä kertaa meillä on Marko ja Antero. Heillä on ollut 3 vuotta pelkkää taistelua. Rankkaa olla naapuri. Tänään selvitetään, mistä tässä hommassa on kyse ja miksi on kivempi riehua ja haukkua ja remmuta kuin olla sovussa. No niin, meillä on tämmönen Martti tässä haastattelussa. Hän on tahtomattaan joutunut kärsimään tässä. Hän asuu tässä riitapoukaraiden naapurissa jo ollut 5 vuotta. Miten tämä tilanne on sun mielestä edennyt tässä? No siis tässä on nyt asunut semmoisen 15 vuotta, mutta tässä viimeisen 5 vuoden aikana näiden pukareiden muutto on aiheuttanut minun elämään todella paljon ja sanoin kuvaillettomasti, alkuun se oli ihan mukavaa vielä, ne olivat ihan selviä kavereita, mutta sitten noin 2 vuotta sitten tästä on seurannut pelkkää huutoa naapurin suunnasta, että voin sanoa, että tilanne ei ole mukava. Pelkkää suoraa huutoa 5 vuotta! Kyllä mä ainakin itse tulisin niinku parantamaan tätä henkistä. Niin, henkistä krapulaa. Niin. Tänne näin 900 kuussa niin tulee laittaa tiiliä. Ai hitto, mä en oo täällä käynyt. Täällä on tällaisen ihme lintuinen. Mistäs nää on tänne tullut? Onks tää jotenkin laittanut? Hitto, mä en... Vai onks nää nyt niitä valaistuneita sieluja? Sekin voi olla, joo. Et sitten kun henkinen krapula on hoidettu, niin sitten tämmönen lintu ripustetaan tänne vielä niinku... Tällä osat tulla käynyt vielä. Niin sä et oo niinku tarpeen... Sä et oo... Mä oon ollut 9 vuotta talossa. Niin, et sulla on vielä se henkinen krapula vielä päällä. No voi olla perhana tämäkin. Mitä mä oon tehnyt nää kaikki vuodet? Niin, teikäläinen on Optimin kautta töissä City Centerillä ja sä oot tämmönen homeen kerääjä. Joo. Niin mitä sillä homeella sitten, niin se on niinku siivousduunia tavallaan vai? Joo, tää niinku siivotaan tästä talteen ja sitten tästä homeesta, niin tätä laitetaan esimerkiksi niinku homejuustoon. Niin. Se on erittäin kätevää niinku homejuustoon ja pizzan päälle ja... Joo, no se on kyllä kätevä. Mitä tää oli, onko tää 6,5 euroa tunti tää, vai onko tää urakkahomma vai? Ei, tää on 2,5 euroa. Se on ihan sopiva mulle. Ai niin kuin sä oot vuokrafirmassa. Joo, se on kato just sopiva mulle. Joo, ei me tuet sitten. Joo, enkä mä tarvi... Mä en oo sillä tavalla materiaalisti, niin mä en tarvi sitä rahaa niin hirveästi. Juu. No, miten, oliko tää vaikea tapaus tää kahvinkeitin? Tästä sai aika hyvin itse asiassa homeet Joo. talteen. Nää menee Tyrnävälle juustotehtaalle. Siellä on iso tilaus. Joo, se on iso tilaus. Joo. Ei mitään, hauskaa työpäivää. Kiitoksia. Raimo, mitä sä teet? Ei se meiju huoli sua enää. Mitä sä, ethän sä nyt voi tossa kunnossa ajaa? Omalla kylällä saa ajaa vaikka missä kunnossa. Omat se. Mitä lähtee käyntiin? No se 3. polji vasemmalta.
Perkele. Ei siinä ole varmaan akkua ollut vuosikausi. Ja nyt sä sen sanoit. Räätään. Ei jos missään heittää. Kiitos. A few moments later. Antakaa mulle elämää! Kiitos. Moro moro! Saatko sulta kysyä pari juttua nopea tässä? No mikä ettei. Joo, mikä on sun lempigenre sit? No siis lähinnä kuuntelen Blackista vaan eniten. Joo. Mikä se on sun lempi? Joo, otetaan uusiksi. Sä oot tuolla sä oot varmaan käynyt, toi on varmaan se, että kun tänne tullaan, niin onko toi nyt se, että niin kauan kun sulla on se henkinen krapula, niin kauan sulla roikkuu tommonen musta käpy tuolla. Niin. Se lähtee sitten niinku, se on sellainen paha olot se niinku toi. Se niinku... Oksennetaan tonne kellariin. Niin. Et se tulee tommosena paakkuna sitten, se paha olo. Joo. Tää on kyllä henkisen orgasmin koti tämä. No, mutta hei, kiitos, että saatiin tulla tänne. Mä jään vielä vähän fiilikkiä tänne vielä. Jes. Mä ripustankin jotain oma linnun tänne. Sitten tässä on tämmönen vieraskirja, niin kannattaa ehdottomasti laittaa nimi tänne. Mä teen kirjan tästä sitten jossain vaiheessa. No niin, me bändin kanssa laitettiin nuo työttömyyskorvausrahat yhteen, mutta me ei siltikään saatu ihan tarpeeksi, niin me ei saatu nyt, me päädyttiin sitten sellaisia ratkaisuja, että meidän tuo basisti rupesi sitten miksaamaan tuota meidän levyä, niin mennään hiljaa, ettei se herää vaan. Niin. Ja? No, mitäs meidän levylle kuuluu? Tää rupeaa olemaan pikkuhiljaa valmis. Mä huomasin, että kun jättää pelkästään passot, niin kuulostaa kaikista parhaimmalta. Mitä helvettiä, missä mun autotunnelaulut on? Ei riittänyt enää taajuuskaista niille. Oi passi. Täytyy tehdä soololevy. Kuka helvetti te oikein olette ja mitä te teette tällä Liimakadun kerhohuone kautta pesutuvassa? No kun ovi oli auki. Moi, saisiko pari kyssäriä? Mikä olisi lempigenre? No siis lempparigenre nyt niinku lähinnä on toi Blackis. Ja onko sulla mitään lempibiisejä? Antaa suoraan No siis toi Satan Sandals of Doom. Vitun kusipää! Nyt! Nyt hyvät katsojat! On loistava tilaisuus tutustua Menninkäisten perhe-elämään. Siinä kuulette Verinen kumparilaskun haastattelun. Ai että! Juoksu! Ai että katsojat, siinä todistettiin jotain historiasta Verinen kumpari juoksun. Sä pääset YouTubeen, kusipää!